Joo, tuli tuossa käytyä siellä kaupungissa ja kävin samalla tämmöisessä paikassa kuin tämmöinen näin, matkahuolto. Kyselemässä vähän, että mitä maksaa paketin lähettäminen matkahuollon kautta ja se lykkäsi minulle tällaisen kaavakkeen kouraan ja antoi hyvät ohjeet sitten, että mitä pitää tehdä tämmöiselle jutulle ja miten pakataan ja sillä tavalla. Kyllä toisaalta niin matkahuollon palvelut taitaa olla ihan jees, koska ohjeistus oli ainakin ihan jees ja kyllä sillä hullumpikin varmaan osaa sillä ohjeistuksella lähettää asioita. Ja se oli jännä juttu, että se sanoi, että se on ihan sama minne sä sen lähetät, että lähetät sä sen naapurikuntaan tai Utsjoelle, että sille matkalla ei ole mitään merkitystä, että ainoastaan painolla on merkitystä, että se maksaa ihan sen saman, että lähettää sen naapurikuntaan tai sitten sinne Utsjoelle. Aika hassu juttu, kun olisi kuvitellut, että jos lähettää jotakin tosi pitkälle, niin silloin se maksaisi enemmän. Mutta ei, se maksaa siis saman. Täytyy nyt sitten selvittää, että pitääkö tämmöinen paketti nyt sitten pistää liikkeelle vai ei pistää liikkeelle, mutta ainakin minä tiedän sen asian nyt tällä hetkellä. Olen siis käynyt tutkailemassa tilannetta. Öljykatastrofi tuolla tiellä jatkuu edelleen, että sikäli se olikin polttoöljyä, mitä sinne on pikkasen levähtänyt tuohon meidän kylän valtaväylälle sitten. Ja oikein mukava asia sitten tässä kohtaa semmoinen niin. Varmaan tuo palokunta ja poliisilaitos kiittää sitä tyyppiä, joka levitti ne sinne. Jonka öljyt sinne sitten on levähtänyt, kun ne on nyt siellä joutuu pesemään ja puunaamaan sitä tietä sitten varmaan tuon purun ja millä sitä öljyä nyt sitten sidotaankaan kanssa. Mutta tämmössä tällä kertaa. Että näihin kuviin vaan sitten.